Hai. Missä olet nyt? Kreetalla. Missä kohti? Patelari kylässä. Aha, mitä tässä on erikoista? Täällä on hyvin paljon appelsiinipuita ja uusia kukkia on tulossa ja puut on vielä appelsiineja viimevuotisiakin täynnä. Katsotaanko niitä? Katsotaan niitä ja syötäänkin vähän. Joo. Siellä ne on kaikki appelsiinipuita. Katsotaan lähempää. On siinä ja siinä on ihan tien vieressäkin. Ja sit siellä kauempaa ne kaikki. Täällä on vaikka kuinka paljon niitä. Mukava paikka. Joo. Hai. Moi. Mihin olet menossa? Tuonne vuorille. Siellä on 2 kilometriä korkeita vuoria. Joo. Ja lumiset. Joo. Mutta meillä on nastarenkaat takaboksissa. Siinä on appelsiini. Saisiko lumiketjut ostaa jostain tässä? Paikallinen katso. Maanviljelijä on käynyt kaupassa ja menee kotiin. Koudoksia on 4 kilometriä tästä matkaa ja katso mikä silta. Joo. Ja tuolla oli vuori. No, missä nyt ollaan? No se on joku vuoristo tuossa edessä, niitä on 4 tällä Kreetan saarella, tommoista vuoristoa. Sano opaskirja sanoi, että aina missä vaan oot, niin aina näet noin vuoret. Jonkun niistä. Ja vaikka tää on 260 kilometriä pitkä saari, 60 rajoituksen mukaan ei noudata sitä, ei mitään. Tie on tämmönen ruotsalainen tie. Tämmönen leveäkaista tie, jota ne sanoo moottoritieksi. Highway. Siinä oli Vamos-niminen paikka, mutta Vamos on Espanja ja tarkoittaa kiire. Ihan totta. Joo. Tietääkö ne täällä sen? Matka on kohti Heraklionia. Joo. Tällä hetkellä katsotaan sinne. Kreetan maaseutua. Tuolla on meri, tuolla on isot vuoret, tuolla on vuoret. Ei ole mitään tietoa mihin tää tie menee, eikä mitään tietoa mihin mutta toi menee katoon. Sieltä tultiin. Nyt olet. Jossain. Vuoria näkyy taustalla. Niin on vuoria, mennään kahville. Mutta mikä paikkakunta ei armaata aavistusta? Isi tietää, isi on tutkinut karttaa. Joo. Ainakin ihan keskellä. Niin keskellä kuin voi olla tätä maata. Aha. Tuolla on lumihuippuisia vuoria. Upeat näköalat. Oh. Ja tommosta on sit tuolla. Ja siitä tulee auto. Ne on kato vuokra-autoja kaikki. Mikä sen nimi on? Kreetta. Ai. Kreetta. En tiedä onko tyttö tai poikakissa, mutta Kreetta on nimi. Okei. Noin. Katso. Tyttökissa. Katso.
sä nyt olet? Rotkossa. Oi oi. Sammutan, niin voitan tuoda taakse. Siinä on rotko. Mitä näet? Näen pappi pyssy kädessä. Ja merta ja vuoria. Ja kreikkalainen musiikki viihdyttää meitä. Okei. Katsotaan. Lähestymme sitä monasteria, mitä olemme pitkän etsinyt tällä 6 kilometriä. Ajattelimme, että saamme ilmaisen oppankin tästä bussista, mutta todennäköisesti ei. Se ei näytä oikein turistibussi, mutta kato suosittu monasteri täällä. Auto on noin paljon. Joo. Meidän täytyy kai jättää auto tänne. Vai? Joo. Missä olet? Lakias. Aha, mitä? Etelärannikkona. Tässä on Egypti toisella puolella. On vai? On, isi tietää. Okei. Se tuolla on meren tuolla puolella. On kai. Mennään tohon varmaan ottaa sandwich. Tällaista on täällä. Onko hieno paikka tää? On. Katso, meillä tuli jo tarjoajia. Aha. Hai. Hei. Mitä sä oot tilannut? Valkosipuli, liha. Minkälaista oli? Se on semmonen pork steak valkosipulin kastikkeessa. Mm-hmm. Tässä maassa ne osaa tehdä valkosipulia ja sitä kaikkea. Mm. Mitä sulla on siinä edessä? Cappuccino ja orange juice. Tuore appelsiinimehu, sitä saa joka puolelle. Se on joka puolelle tasaisesti tosi hyvä. Mm-hmm. Mikä sun takana on? Meri. Mikä ja, se? Mikä? Ja sitten se on niin vanha ravintola kuin vuodesta 41 tai mikä se oli. Mm. Oliko? Taisi olla 9. 9. Mm. Heti sen jälkeen kun oli ne taistelut silloin 41. Joo. Mut meren takana on mikä? Egypti. Oi. Katsotaan aaltoja vähän. Noniin. Juuri Kreetan seikkailu jatkuu. Mihin mennään nyt? Ei mitään tietoa nimistä. Nämä on niin monimutkaisia kirjaimia. 2 kilometriä sieltä eteenpäin ei ole aavistustakaan mihin joututaan. Ei todellakaan.
Jo oli hieno pusukki. Tuolla muuten lukee Taustamasta. jotain. Joo. Ota nyt tästä selvää. Hei. Mennään Mirthossa. Vasen. Aika hyvä tie on vasemmalla. Joo. Asomatos tai Mirthos. Tällä kertaa Mirthos. Saa nähdä mihin joututtaa. Who knows? Katso meri Joo. siellä. Joo. Kimalta. Mirthosin tien varressa. Easy tässä. Moi. Matka jatkuu. Joo. Mirthos tuli nyt. Äsken puhuttu Mirthosista. Joo. Ei vähän heittää nää kirjaa. Joo. Okei. Joo. Otetaan sit kun tulee jotain spesiaalia. No. Canyon. Sillä onkin joku nimi ja Canyon. Ja nyt se sit tulee. Ajetaan reippaasti, ettei kalliot kaadu päälle. Niin. Katso tuolta reiästä pitää mahtua. Tuolla edessä. Joo. Mahdutaan. Katso tommonen reikä. Joo. Mut kyllä tästä bussikin. Jos ei se putoa päälle. Hei. Toi kallio ei pudonnut. Tääkään ei pudonnut. Hei. Aika hyvä. Se meni sitten, se joki meni tonne kallion sisään. Okei. Katso lampaita. Kuva on lampaita. Niin. Tulee ne tietä vasten mennä vasta. Niin tulla. Kotiin meno aika lähellä. Oi. Kato mustia ja kaikkia. Katso kellokas lammas. Katso se piti huolta noista muista. Katso se katselee silloin kelloja. Joo. Kreikan musiikki soi. Joo. Kutsuu noita, jotka meni tonne piiloon. Joo. Ja pieni on siellä viimeinen. Joo. Katso. Oi. Joo. Mennä. Se on se pentu. Joo. Päästäisikö me tästä? Päästettiin. Liian kaikki Kato, henki. koira oli siellä johtamassa. Joo. Se oli ensimmäisenä. Siinä joudut odottaa lampaa. Hei. Tää on varmaan vaimo ja odottaa, että koska ne tulee. Joo. Missä ne asuu? Tässä oikealla. Ei mitään tietoa, mutta tänne vaan.
Okei, katsotaan sitten taas missä ollaan. Oli hyvä paikka, että nähtiin niitä lampaita. Tiedätkö missä oot nyt? Ei totella. No. Huomenta. Hyvää huomenta. Missä olet? Paleo jotain Eteläsaarella. Niin. Paljon taloja jäänyt kesken täällä. Tää on suunnilleen eteläisin piste koko Euroopassa. Tosta pitäisi mennä laivaan vähän matkaa, niin sit olisi oikeasti kaikkein eteläisimmässä paikassa. Joo. Mut sinne laiva oli vähän ruostessa, niin Ei uskalta mennä tämmösen. eikä se sieltä aina olla ketään kuskiakaan. Joo. Mut siinä oli hieno hotelli, On the Rocks oli se nimi. Niin oli. Siistin näköinen hotelli. Joo. Okei, tämmöisessä kylässä ollaan. Tämmöisessä tunnelmissa tällä päällä. Hei. Valo on kahvi, toast ja juice, orange. Ei Coke. Ei Coke. Mä haluan Coke. Voimme tarjota. Okei. No miten päivä on alkanut? Hyvin on. Mm. Ollaan vähän jumissa, kun rekka on joku muuttorekka on siellä edessä, että me emme pääse liikkumaan vielä. Mutta tässä nautitaan sitten orangeit. Okei. Katto on sidottu narulla. Kova homma, tää on iso kasvu. Tää on nyt joku Hai. Mikä tää on? Luostari. Minkä niminen? Vaikea sanoa. Okei. Niin on. Tässä on toinen luostari. Tässä on näkymä luostarin pihasta merellä. Tässä ollaan korkealla. Tää on Omalassu. Haisi. Nohaa. Missä nyt olet? Mikä mos tää nyt oli ja siitä ollaan nyt menossa alaspäin.
Me oltiin siinä ehkä... Omaloksessa joo, niin oli ehkä kilometrin korkeudessa. Täällä ei vielä kasva muuta kuin kuusia. Ei oo palmuista tietoa. Ja täytyy vaan yrittää pysyä näiden keltaisten viivojen sisällä. Joo. Okei, otta tän uusiksi vähän ajan päästä. Missä nyt ollaan? Nyt ollaan aika jyrkäs paikassa. Tosta jos täräyttää yli, niin putoo kilometrin varmaan. Niin. Tää on ainakin 857 metriä. Joo. Oho. Korkealla ollaan. Mitä se oli 1500 metriä? Se vuori oli 1717, minkä vuori. Joo. Mut tässä on kyllä aikamoinen näköala. Joo. Ja näet se alaspäin menee tie. Joo. Ja siellä on se tie jatkuu ja auto ohitti komeasti. Niin. Ja etuoikeutettu tie, mutta ei se pidä paikkaansa. Täällä Niin. ei mene mitään muuta tietä kuin Joo. täällä. Joo. Oota vähän myöhemmin. Joo. Toi auto kun me ajetaan perään, niin se putoo tonne. Joo. Mut ei me ajeta tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Äsken tuli lampaita vastaan ainakin 5 autossa. Täys kuorma-autoja oli 3 ja semmosia pieniä lava-autoja ja kaikki oli täys lampaita. Joo. Tässä on tää näköalapaikka, kun ollaan se nähty. Joo. Mut tästä lähti alaspäin tämmönen juttu. Joo. Tästä tulee sinkkason. Aika pitkän on tultu jo alas, mutta silti ollaan korkealla vielä. Joo. Ihan mielenkiintoista olisi ollut tietää, että se olisi korkeusmittari ollut. Niin. Nyt tää muuten taas leventyy.